niin. Se sammakon metsästä. Koira ei tule. Laura voi tulla. Joo. Koira ei tule. On. Mihin menit? Missä olet? Näkyy. Onko se tossa? Joo. Joo. Ota. Mä luulen, että mä saan sen. Se on varmaan hävitetty, jota ottaa. No niin joo, hyvä idea. Ei sinne. Hei, mä tiedän. Kato, tää on parempi. Tää on Joo. parempi. Nyt se pitää saada sitten. Kyllä. Upsi. Saku. Mihin me? Ei enää sinne mene. Missä sä nyt? Sinne. Niin siellä. Mene. Menikö? Siellä. Hyvä. Eikä tarvi mitään. Se ei pääse hyppää niin ylös. Joo, ei tarvi. Okei. Sitten mennään. Palauttaa hänet luontoon. Nosta ylös, ettei mene kuin jengi. No niin, koira ei tule. Joo, moi. Ei tule. Koira ei tule. No niin, menee. Ehkä se voi syödä vähän pidemmälle. Laita tonne liippotangon juureen. Joo. Liippotangon juureen. No niin, Saku pääsee pois. Mistä lienee tulit saunomaan? No. No niin, menehän nyt ennen kuin meikujengi tulee ulos. Mene nyt vaan. Mene vaan. Mene nyt. Mene nyt siitä. Mene Mikä nyt. se meni? Kato, pikkusammakko meni siinä vieressä. Tuolla. Kato. Missä? Siihen. Siellä, täällä on kavereita. No niin on. No niin. Sammakon pelastusoperaatio suoritettu.